Joo, siinähän tuo nyt on maalattuna sitten. Boksin takasiipi. Myöhemmin sitten tulee päivitystä kyllä siitä, kun se on kiinni. Ja vähän lisää muutoksia boksiin tulee muutenkin. Nyt on hyvä aikaa kesällä laitella sitä ensi kautta talveen varten. Ehkä mä ajan talvella sen seuraava kerran. Nyt on tehty jo sen verran videoita sillä, että en mä jaksa sillä kyllä nyt ajella. Joo. Yksi purkki meni maaliin. Siellähän se on LRP-maalipurkki. En tiedä, tuo on vähän huonoja nuo kannut, kun ne... Tuo vielä niin älyttömästi imee maali. Sitten tuo räki tuo kannun suulti. Se on siitä huono. Sormet on ihan vihreät. Mutta yllättävän kylmä ilma tänään. No yllätyy, miten kylmä täällä on. Mä ajattelin, että täällä olisi ollut paljon lämpimämpää. Jotakin yllätti. Viileät kelit yllätti. Kyllä. Todella viileä päivä. Ei se, se on nyt. Se on nyt mentävä taas sisälle pönttöuunin maalaukseen. Täytyisikö vissiin puita viedä jo. Alkaa puita polttaa. Hellassa. Niin viileä päivä tänään. En tiedä, tässä ihan paleltaa. Tai ei se, jatketaan. Tästä on hyvä jatko. Näihin viileisiin tunnelmiin täältä tähän.